5 maaliahan Myllyksen taakse on tehty. Ja vastaavasti Sergei Fadejev on pelannut 2 ottelua ennen tätä. Torjuntaprosentti tasan 90. Nizhnij Novgorodin 25-vuotias maalivahti, jolle vasta 11. maaottelu Venäjän paidassa, kun vastaavasti Jarmo Myllys, Suomen maalivahti, 143. maaottelu. Ja Jamohan on ollut yksi Suomen joukkueen kulmakiviä tässä aikaisemmissa otteluissa. Loistavia otteluita takana. Ja Jamolle siis tämä jo 5. ottelu tässä turnauksessa. Jännitysnäytelmä on alkamassa, koska Venäjä tietää sen, että voitolla tässä ottelussa se veisi myöskin täydet pisteet jatkosarjaan mukanaan. 55-vuotias Igor Dimitriev, joka tuli Vladimir Vasiljevin paikalle Wienin maailmanmestaruuskilpailun jälkeen valmentajaksi. Ja siellä sitten 56-vuotias Kurt Lindström viimeisessä arvoturnauksessaan Suomen maajoukkueen päävalmentajana. Posket rasvattuina siellä aitiossa. Ja Suomen ykkönen Jantunen 10, Nieminen 40, Varvio 22 ja puolustajaparina 21, Lumme 27, Numminen. Ja Venäjän ykkönen 23, Aleksander Bragofiev, 16, Aleksander Markov ja 25, Aleksei Marosov. Ja ykköspuolustajapari on 14, Anatoli Fedotov ja 6, Sergei Fokin. Näillä lähdetään liikkeelle. Eli heti ykkösketjussa 2 SM-liigassa pelannutta pelaajaa, molemmat Tapparan pelaajia. Tässä on jossain yhteydessä aina puhuttu siitä ja naureskeltu vähän, että kuinka Fedotov ja Markov mahtuvat tähän Venäjän joukkueeseen. Ihan yhtä lailla kysymyksen voisi kääntää niin, että kun aina kehuskellaan, että Suomen liiga on Euroopan ykkösliiga, niin jos ei sieltä sitten mahdu Venäjän joukkueeseen, niin ei sitten. Tokihan Venäjällä on toistaista ammattilaista, jotka ovat käytännössä kaikki kieltäytyneet komennuksista, että siinä mielessä ehkä se antaa vähän vertailupohjaa siihen sitten, miksi näitä valintoja tällä tavalla tehdään. Ottelun ensimmäiseen erään ja Markov Nieminen aloituksessa ja Fedotovin kautta Fokinille kiekko. Ja se on varmaa, että Suomen pelaajien keskuudessa, valmennusjohdon keskuudessa puolustuksesta on puhuttu ja sen merkityksestä on puhuttu. Sillä tavalla, kun Slovakia vastaan eilen, niin eivät luukut kyllä voi aueta, koska sieltä tulee punainen peto, joka vääntää sitten kiekkoja maaliin. Marasov pistää kiekon päätyyn. Bragafjev jään hakee. Jantunen. Viivalla on Fokin katkaisemassa, mutta venäläiset lähtevät jo heti vaihtoon. Aika nopeasti he vaihtavat uutta ketjua jäälle. Sen sijaan Lumme nostaa Suomen hyökkäystä. Ja venäläispuolustukseen on vaihdettu jo pari, jossa pelaavat 5 Sergei Bautin ja 2 Dimitri Jerofejev. Myöskin Suomi on jo vaihtanut. Virta Kiprusov tulee puolustukseen. Ja ketjuksi meillä kakkosena tulee siis 16 Peltonen, 11 Koivu, 32 Baris. Hyvä venäläisavaus, kahdella kahta vastaan Venäjä tulee. Butchajev jättää sinä Bieloville ja keskushyökkääjä on siis tässä juuri Jashin. Rohkea syöttö Bautinille, joka juuri on hidas, mutta kankea venäläispuolustaja. Butchajev puolustustehtäviin, Koivu tulee ylös ja kiekon Peltoselle. Ja Peltonen poikittain maalin eteen ja siellä on jo Koivu tiukkana huseeraamassa. Taistelee yhdessä siinä Jashinin kanssa. Hyvä katko Strömbäriltä, rauhallisesti kiekko Jutilalle. Koivu, Venäjällä on nyt 4 miehen linja siinä omalla puolustussiniviivallaan. Jerofejev, Peltonen, Strömbäri, nyt pojat törmäilevät siinä toisiinsa, niin Jashin pääsee puolittain karkuun. Ja siellä oli vaarallisesti Andrei Nikolishin, venäläishyökkäjä numero 10 jo menossa. Venäjällä on vaihto kesken. Strömbäri joutuu kovasti siinä vääntämään. Ja nyt tulee sitten ensimmäinen paikka, tulee myöskin ensimmäinen maali. Näin se käy. Sieltä tulee esiin venäläispelaista Aleksei Tšuupin. Siinä Suomi menettää pahasti kiekon ja ajassa 1.45. Sarmaattin Tšuupin kaksikko pelaa ja hiljentää kyllä tämän areenan. Näette, siinä nyt jälleen söhlätään kyllä aivan täydellisesti. Suomella oli vaihto kesken. Strömberg ja Jutila ovat puolustajat. Janne Ojanen on senttereistä tullut vasta kentälle eikä saa siinä Tšuupinia kiinni. Ja tämä pistää varmasti alakulmaan. Ja näin pahimmalla mahdollisella tavalla alkaa tämä ottelu. Kasanin pelaaja. Aleksei Tšuupin ja siihen Sarmaattin siis syöttäjäksi ja toisena syöttäjänä Sergei Bautin. Ja heti on uutta tulossa. Harmi, että heti alkaa tällä tavalla sähläämisellä tämä homma. Dummelin on tullut nyt puolustukseen ja siellä erittäin kova tilanne, kova taklaustilanne, jossa venäläispelaaja lentää laitaa vasten. Ja saman tien peli poikki. Siellä on Venäjän
nelosketjun keskushyökkäjä, ilmeisesti Vadin Jeban Kinchev, joka siinä törmää yhteen. Ei anteeksi, se on Skopinchev, joka törmää yhteen Nummelinin kanssa. Puhtaassa kontaktitilanteessa, tässä näette itsekin. Siinä Skopinchev, joka jopa tulee itse aika korkealla kädet Nummelinin päälle ja lentää siinä sitten laitaa vasten. Petri Nummelin, joka tietojen mukaan on menossa ensikaudeksi Sveitsiin, mutta Davos olisi hänen seuransa, eikä Bern, niin kuin on aikaisemmin puhuttu. Nyt vain toivotaan sitten, ettei Skopinseville käynyt pahemmin tässä rytäkässä. Andrei Skopinchev, joka on 25-vuotias TPS-puolustaja. Hän on pelannut Venäjällä Krilja Sovjetovin joukkueessa. Ja vastaavasti sitten myöskin yhden kauden Saksassa, Saksan pääliigassa Augsburgin joukkueessa. Ja näyttäisi siltä, että onneksi Skopinchev selviää pelkällä säikähdyksellä tästä törmäyksestä. 2:10 ottelun ensimmäistä erää pelattu. Ja Venäjä siis johtaa ottelua 1-0. Ja Venäjällä siis on ainoastaan 6 puolustajaa muutenkin käytettävissään. Ja niin näyttää siltä kyllä, että Skopinchev joudutaan viemään pois. Ja varsin hankalalta ja vakavalta näyttää Skopinchevin tilanne. Se tietää siis sitä, että Venäjällä on ainoastaan 5 puolustajaa käytettävissään enää. Nummelin Lumme Suomen puolustuksessa ja Suomen nelosketjuna on 72 Lind, 14 Helminen, 9 Jokinen. Suomelle on muutamissa peleissä tullut samanlaisia tilanteita, vaihto on ollut kesken. Muun muassa Tekkien tasoitusmaalihan aikanaan siellä alkusarjan ensimmäisissä ottelussa tuli juuri samalla tavalla. Suomen pelaajat vaihtoivat juuri ja tsekkipelaajista Bro Haska pääsi vetämään kiekon maaliin. Ja nyt oli aivan sama tilanne. Siellä oli Strömberg Jutila pelannut pitkää vaihtoa ja Janne Ojanen juuri tuli kentälle ja pyrki siinä vielä auttamaan ja estämään, mutta ei pystynyt pysäyttämään Chupinia. Venäläisketjuna on heidän nelosensa 27 Aleksander Karaljuk, 9 Vadim Jebanchintsev ja 15 Denis Afinokenov. Tämä on ainakin edellisessä pelissä oli tosi vaarallinen ketju. Varsinkin vasenlaituri 27 Karaljuk on nopea, taitava luistelija, hyvä maalintekijä ja hänen kanssaan pitää olla erityisen tarkkana. Venäläiset tulevat ylös, Afinokenov ja Jebanchintsev painavat perään. Tässä on nuoria lahjakkaita pelaajia. Ja jälleen aivan vapaa tilanne. Maalin eteen pelataan Jebanchintseville. Jebanchintsev on 21-vuotias ja Karaljuk samanikäinen. Ja nyt tulee Suomen paikka ja sieltä lähtee Nummelinin tulinen veto. Ensimmäistä kertaa Farev joutuu torjuntatöihin. Samantien on tulossa myöskin Venäjälle ensimmäinen rangaistus estämisestä. Ajassa 2:46 Venäjän ensimmäinen 2-minuuttinen. Siinä oli hyvä suomalaistilanne ja Petteri Nummelinin erinomainen laukaus. Ja Suomellahan on ollut aikaisemmissa 2 pelissä tämä ylivoimasysteemi niin, että 2 eri ylivoimaviisikolla tilanteita pelataan. Vadim Jebanchintsev, Moskovan Spartakin 21-vuotias pelaaja, joka on myöskin NHL. Hänet on NHL varattu, Tampa Bay on hänen seuransa. Mikäli hän sinne lähtee, vuoden 1996 nuorten maailmanmestaruuskilpailun yksi parhaimpia pelaajia. Ja niissä maailmanmestaruuskilpailuissahan juuri Aleksander Karaljuk oli sitten paras pelaaja. Ja nyt Suomen ylivoima, Nieminen, Ojanen ja toisessa laidassa Nurminen, puolustajaparina Lumme ja Nummelin. Siinä tulee aika kiire nyt Lumpeille jälleen, kun Bragafjev tulee rohkeasti karvaamaan Nieminen. Ja nyt joudutaan pelaamaan jopa Völlyksen kautta Ojanen. Ja kyllä Venäjä on syvältä lähtenyt karvauspeliin liikkeelle. Se saattaisi tietysti antaa mahdollisuuksia mennä hyvinkin nopeasti keskialueen yli, niin kuin päästäänkin. Nieminen, kiekko varmasti yli ja Nummelinille kiekko. Ja nyt sitten vain ei muuta kuin hanat tykittämään. Nummelinin veto kilpistyy ensimmäiseen venäläispelaajan. Hyvin Lumme tulee ottamaan kiekkoa. Barkov ottaa häntä. Ojanen rauhallisesti keskelle Nurmiselle. Nieminen vähän tuli jalkoihin. Hyvin siinä Nieminen blokkaa venäläispelaajan irti, sitten tulee Bauttin, kyynärpäät korkealla, mutta Nieminen löytää sieltä jostain kiekon, kunnes Bauttin sitten katkaisee. Bauttin, joka on Luulajan puolustaja, teki ainoastaan 1 maalin Ruotsin pääsarjassa, mutta istui 153 minuuttia rangaistusaitiossa. Kertoo hyvin paljon Bauttinin joukkueen kapteenin pelityylistä.
Tosin tässä turnauksessa on Bauttinin kunniaksi sanottava se, että hyvin ovat päreet pysyneet kainalossa. Pitkä kiekko. 1-0-3 rangaistusta jäljellä. Butchajev ja Jassin ovat venäläisistä alivoimahyökkääjät. Ja Suomi vaihtaa sen toisen ylivoimaviisikon jäälle. Peltonen, Koivu, Varis, Kiprusov, Virta puolustukseen. Aleksei Jassin aloittamaan Saku Koivua vastaan. Virta. Siellä on Butchajev venäläispelaajista. Toisessa kulmassa Kiprusov. Tässä juuri Suomen tilanne olisi, kun Venäjä näin rohkeasti kahdella pelaa ylhäällä. Venäläisten huono katko, johon pääsee Varis väliin. Variksen syöttö suoraan venäläislapaan. Ja näin Venäjä pääsee kahdella pelaajalla ylös. Sieltä puolustaja Davidov pistää kiekon varmasti päätyyn. Fokinlä jääkentälle, Davidov lähtee sieltä pois. Venäjä ottaa aika nopeana. Puolustajan vaihdon Jero Fejev tuli kentälle. Hän painaa juuri sieltä kiekon perään, saa peräänsä Variksen. Sitten on Fokin. Fokinin pysäytys. Mutta siellä on Kiprusov välissä ja Suomen tilanne tulee heti perään. Ja uusi paikka tulee. Aivan avoin paikka Variksella ja jälleen menee ohi. Variksen sihti pitäisi saada nyt kohdalleen. Kyllä hänellä oli eilenkin uskomattoman paljon hyviä paikkoja Slovakiaa vastaan. Mutta kun kiekko ei mene tolppien väliin, ei millään. Koivu. Voimakkaasti Fokin ottaa Koivua, Virtaa saa kuin saakin pidettyä kiekon, mutta kiire tulee. Kiekko pelataan vielä Suomelle, sitten ei enää pystytä pelaamaan, vaan Barkov katkaisee. Muutama sekunti rangaistusta jäljellä ja kello kertoo, että kohta 5 minuuttia on pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja ensimmäinen Venäjän hyökkäys ja ensimmäinen maali tuli myöskin siitä. Maalintekijänä Aleksei Tšuupin. 5-5 vastaan pelataan Helminen. Jokinen. Ja nyt pitäisi paljon laukua, koska tämä Fadejev, venäläismaalivahti, on arvoitus. Saattaa olla todella niin, että huonona päivänä siellä on lähes imurimeininki. Toisaalta sitten taas hyvänä päivänä niin sekä Mihailovski että Fadejev ovat kyllä maailmanluokan maalivahtia. Jutila vääntää yhdessä Afinogenovin kanssa. Loppujen lopuksi sieltä Strömbergille kiekko. Lind. Venäjällä on tarkka keskialueen puolustus. Sen näkee tässä heti jo kyllä, että tämä karvauspeli on voimakasta, mutta siellä on 3 miehen rintama. Aina keskialueella punaviivalla ottamassa Suomen hyökkäyksiä vastaan. Helminen, Suomella vaihto kesken. Helmisen kautta mennään. Jantunen on tullut jo kentälle. Strömberg lähtee vaihtoon. Saman tien viivaa jälleen auki. Ja niinpä kiekkoa hakemaan Lumme. Lumminen tulee toiseksi puolustajaksi tähän tilanteeseen. Ja saman tien Jantuselle pystyyn. Jälleen venäläisiltä hyvä katko. Bragafjev. Ja pitää muistaa se kyllä, että siellä on valtavasti taitavia yksilöitä Venäjän joukkueessa, joille ei kyllä parane antaa tilaa juuri niin kuin tässäkin. Siellä on Fokinilla aivan avoin paikka. Kääntölaukaus, joka tulee Bragafjevilta ja Myllys torjuu. 6-0-3 pelattu. Laukojana siinä juuri kuvassa oleva Aleksander Bragafjev. Hän pelasi Tsekin pääsarjassa Vitkovitsen joukkueessa, joka otti hopeaa. Mestaruudenhan Tsekin liigassa voitti Petra Vzetin. Tässä vielä tulee uudelleen tämä paikka, jossa Variksella on viimeinen tilaisuus yrittää ratkaisua. Ja sieltä Bragafjevin laukaus ja aika paha maski on Myllyksen edessä. Peli käyntiin jälleen. Numminen ja kiekko kulmaukseen. Siellä on Jero Fejev vastassa. Suomi saa kiekko keskialueelle, saa se myöskin Jantuselle. Mutta tälläkään kertaa ei päästä kunnolla hyökkäämään. Numminen ja pelaa kiekon Lumpen kautta keskialueella. Jantunen taas jää syöttö taakse. Sieltä tulee jälleen pystysyöttö Fadejev. Ja katkaisee pelin. Ja sen verran tieto kertoo Skopintsevista, että hän ei tähän peliin enää tule mukaan. Eli selkänsä hän on loukannut tässä rytäkässä sen verran, että ei jatka. Näin ole Venäjä pelaa 5 puolustajalla. Suomi vaihtaa jälleen. Peltonen, Koivu, Varis, ketju tulee jäälle. Ja Nummelin Virta puolustukseen. Suomi pelaa siis 7 puolustajalla. Näin ole Petteri Nummelin on se puolustaja, jota kierrätetään. Andrei Nikolishin, Washington Capitalsin ammattilainen on aloittamassa. Hän on tämän ketjun keskushyökkääjä. Laidolla 13 Tšuupin ja 19 Sarmaattiin. Tämä ketju värkkäsi siis Venäjän avausmaalin. Pystyy jälleen. Hyvin otti Virta siinä Tšuupinin kiinni, joka on vahva härkä. Ja todella vaikea pidettävä, varsinkin kulmakahinoissa. Peltonen keskelle, ei pääse kiekkoon, vaan sen ottaa jälleen Tšuupin.
Ja saman tien kiekko menee aina Varikselle saakka. Variksen avaus Koivulle. Koivu jättää siinä Peltoselle. Sitten Koivulle pystyy. Ja näissä juuri Davidosilla varmasti tulee kiire. Koivu odottaa toista aaltoa. Zuupin taklaa häntä. Sitten suomalaissyöttö maalin eteen. Siinä on Bautin. Ja onnistuu syöttämään jopa omalle pelaajalle Nikoli Issini. Nyt on Suomella jälleen vähän vaikeuksia, kun sieltä tulee ylivoima hyökkäys. Ja laukaus. Tällä kertaa Sarmaattinin veto menee yli maalin. Siinä Venäjä tuli terävästi nopeaan vastahyökkäyksen kolmella pelaajalla. Fokin. Färjestadin eli Ruotsin mestarin puolustaja, 33-vuotias pakki, jykevää tekoa, mutta niin kuin sanottu, samaa ongelmaa kuin Bauttinillakin, eli liikkuvuudessa on ongelmia. Suomalaisten avaus, Fokin viivalla menettää kiekon, Aalto. Ja Aalto tyrkkää kiekko sinne toiseen laitaan Nurmiselle. Nurminen painaa Fedotovin perään. Fokin antaa mennä kiekon aina sitten laitaan saakka Karjukille. Sieltä tulee rohkea venäläisavaus poikittain. Jevan Zintsev, Strömberg. Ja nyt on sitten tulossa rangaistus. Strömberg siellä taklaa Jevan Zintseviä. Ja korkeasta mailasta ajassa 7.48 tulee Mika Strömbergille 2-minuuttinen. Näin näyttää ruotsalaisen päätuomari Peter Andersson. Näette siinä uudelleen tämän tilanteen. Ja kyllähän Strömbergin maila siellä kasvoissa käy. Ja lisää piinaa tulee Suomen joukkueelle. Venäjä pelaamaan ylivoimaa. Niin kuin Sakke studiosta sanoi, niin Venäjä harjoitteli aamuharjoituksessa ylivoimakuvioita. Ja sehän pyörii hyvin pitkälle Aleksei Jashinin ympärillä tämä ylivoima. Ja nyt vain kysymys kuuluu sitten, että ketä pistetään laidolle. Jashin tulee keskelle ja ei ole yllätys, että toiseen laitaan tulee 27 Aleksander Karaljuk ja toiseen laitaa sitten 15 Denis Afinogenov. Tässä on ylivoima hyökkäyskolmikko ja Fokin on ainakin toinen puolustaja ja Fokinin normaali pakkipari on Fedotov, mutta myöskin Jerofejevilla on hyvä laukaus. Kyllä siellä Fedotov on Fokin. Ja nyt jos koskaan olisi tärkeää pelata tarkkaa alivoimaa. Jälleen Linja Helminen ajan tappajina. Karaljuk, juuri samalla tavalla hän harhautuslaukauksessa edellisessä pelissä onnistui. Nyt sitten suomalaiset työntävät kiekon saman tien Venäjän päätyyn. Kyllähän Suomikin tarkalleen tietää sen, miten Venäjä tätä ylivoimaansa pelaa. Ainoastaan Jashin on siinä kysymysmerkki ja miten hänen aivoituksensa toimivat. Mies hän on tullut samalla tavalla kuin Teppo Numminenkin eilen vasta tänne paikalle. Alku ei ainakaan Venäjän kannalta näytä kovin hyvältä. Pitkä kiekko. Jashin pelasi kaikki 82 ottelua. 35 maalia ja 40 maalia johtanutta syöttöä Ottavan sisäisen pistepörssin ykköstila. Viime kaudellahan Jashin oli Ottavan kakkonen, eli hän on kaksi viime kautta ollut joukkueen ehdottomasti parhaita pelaajia. Viime kaudella Ottavan paras pistemies oli Ruotsin maajoukkueen pelaaja Daniel Alfredsson, joka nyt ei ole tässä turnauksessa mukana. Alfredssonhan voitti viime vuonna myöskin tulokkaiden tittelin. Barkov venäläisaloittajana ylivoimalla ja nyt sitten on toinen kaksikko eli Koivu. Peltonen on suomalaista hyökkäjistä pelaamassa alivoimaa. Ja Kiprusov Virta puolustuksessa. Porukka, joka varmasti tuntee toisensa hyvin. Bragafiev. Venäjä siis on vaihtanut ylivoimamiehitystä. Bragafiev jättää rohkeasti Bauttinille. Ja Bauttin jälleen kiekko alueelle. Siellä on Myllys nopeasti maalille, koska Barkov pääsee kiekkoon. Virta ja hyvin hän ottaa siellä nyt Barkovin kiinni. Bauttin palauttaa kiekon toiseen reunaan. Siellä on Marasov. Marasov saa kimpuunsa Kiprusovin. Ja jälleen kiekko yli reunuksen ja Peter Andersson näyttää, että aloitus keskialueen puolelle. 54 sekuntia rangaistusta jäljellä. Strömbergillä 8.54 ottelun ensimmäistä erää pelattu. Ja Venäjä siis johtaa Salama maalilla. 1.45 oli pelattu, kun Suomen joukkueessa sähläiltiin. Ja niinpä Aleksei Zuupin pääsi karkuun. Sarmaattin ja Bauttin syöttäjinä. Ja siellä näyttää olevan katsomassa Hartolankin porukkaa, jotka ovat pistäneet sinne kuningasajatuksen lakanaansa. Ja se on vielä se ajatus ja haave kaukana. Nyt ensimmäisenä pitäisi hoitaa Venäjä ja sitten suunnata katseet seuraaviin otteluihin. Nummelin on tullut puolustukseen, eli Suomi vaihtanut tietysti puolustajaparia, mutta Lind ja Helminen ovat jälleen siellä alivoimahyökkäinä. Eli nämä kaksi kaksikkoa saavat vastuuta rohkeasti keskelle, ja siinä Lind pääsee jopa rauhassa tuomaan kiekon keskialueelle. Kyllä Suomi on pelannut taitavaa hyvää alivoimaa. Helminen, joka on kiekonpitäjänä aivan verraton, nyt sitten Bauttin nappaa hänet syleilyynsä. Marat Davidov jättää Bauttinille kiekon, ja jälleen Venäjä on vaihtanut. Jashin menee siellä jo täyttä päätään, mutta Aljek Bielov on kiekon ylöstuojana.
pitäisi vain vahvasti ottaa nyt Gielov kiinni, niin hän otetaan kiinni, viivalle tulee vielä paikka, siellä on Fedotov, veteenä Fedotov, joka on yllättänyt yksi Venäjän parhaimpia pelaajia, Pistepörssin perusteella Petrenkohan on heidän paras pistemiehensä, Suomi täysilukuinen, mutta Petrenko ei pelaa, ja nyt sitten Venäjä saa vielä tilanteen, sieltä tulee Fedotoville paikka, ja miehiä on paljon siellä edessä, Myllys näkee tilanteen hyvin. Jassi siellä varsinkin maskia pyrkii tekemään sitä Suomen vastaisku. Kahdella kahta vastaan poikittain hyvin. Sieltä löytyy Strömberg. Lind menee jälleen maalille. Lindin kiekko tuleekin. Mutta Lind ei pääse siitä laukomaan. Suomella on jälleen vaihto kesken. Ja niinpä Niko Lyysin painaa Lindin perään. Fedotov ja mailat heiluvat rajusti. Venäjä purkaa. Yli 10 minuuttia on jo pelattu ensimmäistäkin erää. Ja vieläkään sellainen tasainen harmoninen viisikkopeli ei Suomelta ole lähtenyt käyntiin. Ja siinä on Andersson edessäkin. Sitä olisi pitkä kiekko tullut, mutta Kiprusoville kiekko. Kiprusovin avaus Varviolle. Tarkasti Varvio jälleen otetaan kiinni. Kyllä Suomi selvästi nyt pyrkii laitojen kautta niin kuin pitääkin. Eikä mene keskelle sumppuun, mutta kiekot vain tulevat pysähtyneinä oleville pelaajille. Ja niinpä sitä ei päästä vauhtiin. Fokin tarjoilee kiekkoa Chupinille. Kiprusov nopeasti laitaan. Pitkää ei tule, koska kiekko menee suoraan päin Sergei Fadejevia. Jantunen, Nieminen ja Varvio suomalaisketjuna jäällä. Varvio ja Jantunen ottavat tosi ylhäältä ja rohkeasti kiinni, mutta siihen ei päästä. Ainoastaan estetään Venäjän hyökkäykseen lähtö. Sitten tulee Strömberg syöttö, menee kuin vahingossa Varviolle. Tämä jatkaa nopeasti Niemiselle. Ja Niemisen veto Fadejev ja sitten Varvio heti paikalle. Tämä on oikea tapa tietysti koko ajan yrittää pitää nyt tiukkaa meininkiä. Ja yllättää vaikka kaukolaukauksilla maalivahti Fadejev. Siinä Mika Niemisen laukaus. Mika, joka tässä turnauksessa on ollut Suomen paras pistemies tähän mennessä. Eli yhteensä Mikalle saldoa 3+3. Pistepörssin kärjessähän on nyt Martin Prohaska, tsekkipelaaja, jolla on 7 tehopistettä. Prohaskahan mätti näitä pisteitä Ranskaa vastaan käydyssä ottelussa ja se nosti hänet sitten Pistepörssin piikkipaikalle. Ojasen ketju Suomelta jäällä. Antti Aalto vain nyt siihen suomalaisista aloittamaan ja Jeban Chinchev venäläisaloitteena. 2 sentteriä siis tässä ketjussa. Aloitusvoitto tulee. Nyt pelataan Nummiselle paikkaa. Numminen laukoo. Vähän menee ohi. Aalto nappaa kuitenkin kiekon itselleen ja väkisin maalin eteen. Nyt on siellä venäläisellä jo vähän ongelmiakin. Omat tönivät omia siellä. Bauttin häntä taklaa Aalto. Fedotov ja suoraan. No niin, tehdään nyt jo. Suoraan suomalaislapaan ja Antti Aalto tykittää. 11.32. Siinä Fedotov saa lainata kyllä täältä laseja. Nimittäin siellä oli tosi taikalasit kyllä päässä. Sen verran paidat erottuvat sentään toisistaan, ettei pitäisi valkoiselle työntää, mutta Antti Aalto pääsee tilanteeseen. Siinä tulee täydellinen hassi ja suomalaiset pelaavat siinä maltilla tilanteen. Ojanen syöttää, katsokaa nyt Fedotov suoraan Ojasen lapaan. Ja sitten Antti Aalto, tärkeä Suomen kavennus yhteen yhteen ajassa. 11.32, TPS-keskushyökkääjä, nyt laiturina pelaava Antti Aalto maalin tekijänä ja Janne Ojaselle siitä täytyy syöttöpinna tulla. Ensimmäinen maali Antille tärkeään paikkaan. 16 maaottelu tälle TPS-pelaajalle. 22-vuotias pelaaja, jonka passi leimattiin vähän myöhemmin. Niin kuin leimattiin Antti Törmäsenkin passi. 1-1. Ja nyt siellä tarjoillaan sitten Nurmiselle syöttöpinnaan. No joka tapauksessa Ojanen sen viimeisen syötön siinä jakoi. Oli miten oli. Peli on 1-1. Se on pääasia. Ja heti on uutta tulossa. Siellä viilettää nyt Koivun kenttä Suomelta jäällä. Jälleen ränniin, josta Nummelin tulee rohkeasti katkaisemaan. Marjassa nappaa kiekon pystyavaus keskialueelle. Ja jälleen suomalaiset katkaisevat. Siellä on Varis hakemassa nyt kiekkoa varsin alhaalta. Ja sitten suomalaisten avaus menee pitkäksi. Suomi vaihtaa saman tien. Aika nopeita vaihtoja. Suomi nyt pelaa Jero Fejevin avaus vuorostaan. Sekin menee pitkäksi. Siihen menee Kiprusov. Ensimmäisenä perään saa kimpussa Jassinin. Jassin otetaan irti kiekosta. Ja edelleenkin Venäjä pelaa aika rohkeaa tarkauspeliä ylhäältä Fokin. Nyt on Bauttin pakkikaverina. Ja näinköhän Fedotov pistettiin vähäksi aikaa hyllylle tämän käsittämättömän harhasyötön jälkeen. Koska nyt siellä on Bauttin ja Fokin puolustajapari. Tosi pitää muistaa se, että Venäjällä on vain 5 puolustajaa käytettävissään. Ja väkisin sieltä tulee venäläispelaaja esiin. Kunnes sitten viime hetkessä kiekko saadaan pois. Ja siinä nyt Jassin kyllä koukkii suomalaispelaajan kumoon. Ja yleisö viheltää, kun Helminen ottaa kiekon. Helminen pelaa pystyyn Lindille. Bauttin. Ja siinä sitten Jassin kantaa kiekkoa. Sen verran pitkän matkan, että Andersson pistää pelin poikki.
Tässä näette vielä tämän Jassinin voimakkaan nousun. Hyvä harhautus. Kiekko pysyy mukana. Ja sitten viime hetkellä Hannu Virta tulee väliin. Ja saman tien siinä kyllä Jassin poksuttelee Virtaa mennen tullen. Mika Nieminen suomalaisaloittajaksi. Ja venäläisketjuna siellä on tämä Chupinen Nikolissin Sarmaattin. Ja nyt on Davidov puolustuksessa yhdessä Fedotovin kanssa. Nikolissin venäläiskarvaajana kaikkein ylimpänä siellä. Jälleen pystyyn ja sieltä tulee Nieminen, vaikka koukkua tulee kainaloon. Ja siellä nyt on kolme venäläispelaajaa Niemisen kimpussa. Davidov, Nieminen painaa hänen peräänsä, sitten tulee Varvio. Pystyy estämään sen verran, että Venäjä ei saa kunnon syöttöaikaan. Vähän hätäisesti joutuu Suomikin lyömään kiekkoa keskialueelle. Numminen. Ja siinä varmistaa suomalaispuolustus, että Numminen pääsee rauhassa tulemaan. Avaus Jantuselle. Jerofejev tulee katkaisemaan. Lumme toisena suomalaispuolustajana siellä. Ja 13.30 kohta ensimmäistä erää pelattu. Lumme jälleen avaus laitaan. Se on tukossa. Nyt pitäisi sitten tulla keskimmälle, jos kerran laidat ovat tukossa. Ja niinpä sieltä jälleen Nieminen tulee. Aalto ei ole paitsi jossain. Aallolle kiekko tulee vähän taakse. Saman tien sitten Suomella on vähän vaihtokin kesken siellä. Jutila. Aalto painaa päätyyn. Jevan Zinchevin kimppuun. Nieminen on pelannut pitkään vaihtoa. Nyt pitäisi kyllä vähän rauhallisesti pelata, ettei tule rangaistuksia. Poikittaisyöttö venäläispuolustuksessa, joka menee omille pelaajille. Näinpä se tulee Fokinin avaus Sari Maattinille. Jälleen suomalaiskatko. Ja pelissä on nyt kyllä hurja tempo. Mutta harhasyöttöjä tulee puolin ja toisin yllättävänkin paljon. Nurminen. Nyt olisi Aalto menossa. Fokin. Jerofejev puolustuksessa. Ojasen kenttä Suomelta ryhmittynyt sinne jäälle. Jälleen hyvin tulee suomalaispelaaja vastaan, mutta ottaa ehkä huolimattomasti kiekon mukaansa. Sitten tulee Myllykselle veto, tämä torjuu. Ja kiekko pomppaa jälleen venäläispelaajalle, kunnes sitten se tulee keskialueelle. Peltonen täysin vapaana. Peltoselta nappaa Barkov kiekon pois. Takaa tulee Ojanen. Ojasen syöttö, mutta suoraan jälleen Karaljukin lapaan. Nurminen. Aleksander Karaljuk, joka oli todellakin pelikielossa pitkään. Sitten tulee Barkoville pystyyn. Ja ei kai vain. Kyllä vain. Jälleen kertakaikkisen hieno venäläishyökkäys. 14.39. Aleksander Barkov keskialueelta karkuun. Ja Suomi on jälleen tappioasemassa. Sieltä lähti loistava syöttö. Siinä tulee kaksi syöttäjää ilman muuta. Karaljuk pistää kiekon liikkeelle. Ja keskialueelta se jatketaan sitten Barkoville, tälle Tappara keskushyökkäjälle. Tämä nostaa aivan yläkulmaan. Ja ajassa 14.39 Venäjä siirtyy 2-1 johtoon. Toinen syöttäjä siinä keskialueelta hienon jatkon esittänyt Aleksander Prokofjev. Näin on jälleen Venäjä siirtynyt ottelussa johtoon. Koivu, Prokofjev kaataa hänet. Ja näissä Suomen pitää olla kyllä tosi tarkkana. Siinä jälleen kahdella hienolla pystysyötöllä pelattiin riekaleiksi Suomen puolustus. Sitten Peltosen vuoro. Davidov on siinä edessä venäläispuolustajista. Sitten nousee Lumme. Samantien Kiprusov lähtee vaihtoon. Varis. Jälleen venäläiset keskialueelle. Rauhallisesti he sieltä tulevat. Marasovia haetaan Koivuun. Nyt olisi Peltonen täysin vapaana laidassa. Peltoselle pystyyn pelataankin. Peltonen tavoittelee Varista, mutta nyt siihen tulee Butchajev väliin. Butchajev ja menee loppuun saakka. Koivu häntä pystyy sen verran koukkimaan. Nyt on Strömberg Numminen puolustuksessa. Varis häntä taklaa voimakkaasti siinä Bautin. Kiekko on siellä Jassinin ja Butchajevin jaloissa jossain. Ja peli poikki. No niin, nyt siihen tulee oikea syöttäjä siihen Suomen ensimmäisen maalin, eli Janne Ojanenhan sen syötti. Sieltä lähtee terveisiä kotiin. Arvaappas mamma, kuka täällä istuu. Ja tässä sitten näette tämän kertakaikkisen hieno Venäjän maali. Karaljuk, Prokofjev, Barkov ja punainen valo. Syttyy Myllyksen selän takana. Myllykselle äärimmäisen kiusallinen ensimmäinen erä. Ei yhtään kunnon oikein laukausta, mutta kuitenkin kaksi maalia on tehty hänen taakseen. Helminen suomalaisaloittajaksi ja vastassa Jassin. Jelov. Jälleen ruuhkaa venäläispelaajat sinne tekevät. Kunnes sitten kiekko Lindille.
lindottaa sieltä puolustuksesta Strömbergin mukaansa. Strömbergin, joka on myöskin Suomen parhaita pistemiehiä. Mutta nyt on taas siellä puolustus auki vaarallisesti. Siellä oli Jassin jälleen kärkkymässä. Kova suomalaistaklaus. Kiprusova pelaa kiekon Helmiselle maalin eteen. Ja siellä on ollut Jokinen, joka taistelee Jero Fejevin kanssa. Ja Jokinen siellä juuri paukuttaa, niin että laidat ryskyvät. Hyviä taklauksia, kovia taklauksia. Nyt sitten vaan tulee Jokista Koiville Virran veto. Keskialueella kaatuu Jassin suoraan Virralle kiekko. Ja Anta tulee sieltä, mutta siellä on nyt sitten Sari Maatti venäläispelaajista huiskimassa. Suomalaisilla vaihtokesken, venäläisillä vaihtokesken. Fokin joutuu käyttämään kyllä voimakkaasti käsiäänkin siinä sitoessaan Niemistä. Ja jälleen haetaan Jantusta vuorostaan. Siellä ei pystynyt sitten Varvio kiekkoa saamaan. Jantunen painaa perään ja nappaa siellä venäläispelaajan kiinni. Näin se karvaus pitää tietysti hoitaakin hyökkäjä tapuun. Niko Liisin oli siinä venäläispelaista hakemassa keskialueelta vauhtia. Fokinille kiekko jälleen. Fokinin syöttö suoraan jälleen suomalaislapaan. Siitä aukeaa nyt sitten tilanne, mutta Varvio ei saa kiekkoa mukaansa. Ja näin hetken kuluttua, eli juuri nyt 3 minuuttia ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Varviolle taas pystyy nyt Fedotov. Ja Fedotov tällä kertaa onnistunut rännikiekko. Siellä on sitten Juupin, Venäjän ensimmäisen maalintekijä, mutta Lumme tulee katkaisemaan. Ja nyt viivalle sitten Nieminen varmistamaan. Lumpeille maali taakse. Maalin edessä on suomalaispelaaja kaksikin. Nyt Nieminen tulee sinne. Ja syöttö tuleekin maalin eteen. Hyvä suomalaispaikka, jossa Fadejev on mukana. Siinä maltillisesti pelattiin tämä tilanne. Venäjä purkaa. Nummelin katkaisemassa. Nieminen jälleen. Ja Nieminen kyllä pelaa pitkiä vaihtoja myöskin. Hieno avaus. Ja siinä on sitten paitsi jo tilanne tulossa. Niinpä Varis palaa takaisin, mutta Suomi tulee uudelleen. Jutila. Ja maalin eteen. Ja uusi paikka tulee. Ja kiekko reppuun. Näin se menee. Petri Varis on siellä maalin edessä. 17.37 ajassa. Jutila ohjaa kiekon maalin eteen. Ja Petri Varis taitaa olla pelaaja, joka siellä ohjaa sitten ohi Fadejevin tilanteeksi 2-2. Siinä oli Suomen erittäin hyvä karvaus, hyvä prässi, jolla pakotettiin Venäjä puolustusasemiin. Ja tässä uudelleen tilanne vielä. Sinne menee Nieminen, sinne tulee Jutilan veto ja katsotaan nyt sitten, siellä on keskustelua, näinköhän sitä joudutaan katselemaan videoilta. Siellä on nimittäin suomalaispelaista Nieminen maalivahdin alueella. Vielä kerran. Sinne Nieminen, kyllä eihän siinä pitäisi olla kahta sanaa. Sinne hänen Fedotovhan työntää hänet maaliin. Ja jos täältä saa tuomarina toimia, niin Peter Anderssonin pitäisi hyväksyä tämä maali. Siinä oli Jutilan ohjaus maalin eteen. Ja kuva kertoi, että Fedotov pökkää siinä Niemisen maalivahdin alueelle. Vielä kerran Nieminen ei tässä ole edes alueella, vaan hänet työnnetään sinne näin. Ja kiekko tulee saman tien nyt Variksen kautta sinne maaliin. Ja niin kuin kuulette, mitä areena täällä vaatii. Eli siinähän ei Nieminen millään lailla edes häiritse maalivahdin toimintaa. Ja näin näyttää Peter Andersson keskelle. Tilanne on 2-2. Suomen maali, maalitekijänä Petri Varis, syötteenä Timo Jutila. 17.32. Tärkeä maali Suomelle. Ja Varis näytti tänne selostamoonkin jälleen, että pidäpäs poju nokka kiinni. Siellä kyllä näitä maaleja syntyy silloin, kun tarve vaatii. Variksen Petelle tämä on 58. maaottelu ja 17. maali leijona paidassa. Ja joukkueen kapteeni Timo Jutila. Suomen joukkueen tämä iki-ikoni ottaa syöttöpinnan siitä itselleen. Jutilan 67. syöttöpinna leijona paidassa. Ja erittäin tärkeään paikkaan tuli Suomen maali ja sinne vain laukauksen. Niin kuin näkyy, niin Fadejevilla nyt ovat siellä räpylän remmikin aika löysällä. Pitää vain olla taas tarkkana, ettei Venäjä iske. Siellä on taas tämä vaarallinen ketju Karl Jukkiekon kanssa. Ja nyt kun Venäjä on kerran tehnyt 2 maalia ikään kuin eteen, niin olisikohan Suomen paikka nyt sitten tehdä se 3. maali ja mennä ottelussa johtoon. Peltonen, Varis, Koivu, hyvä harrihautus ja väkisi kiekko maalin eteen ja siitä tulee tilanne. Fadejev on jo polvillaan, siinä Varis pääsi uudelleen laukomaan ja Venäjän pojilla on nyt paniikkia. Ja nyt nostaa kyllä Bauttin kiekon katsomoon. Ja siinä nyt oli tietysti pelin viivyttämistäkin, mutta Andersson vie aloituksen Venäjän puolustusalueelle. Onpa ollut tilanne rikas ja vauhdikas ensimmäinen erä. Vaikka siinä nyt ei välttämättä esimerkiksi Suomen maalia kohti olla laukauksia tullut kuin muutama. Mutta sen sijaan Fadejevi on pidetty koko ajan siellä varpaisillaan. San Joseen varaus Petri Varis, 27-vuotias pelaaja, joka saattaa vielä
todella ensi kaudeksi lähtee NHL:ään. Ojanen suomalaisaloittajaksi. Ja Antti Aalto toisessa laidassa Kai Nurminen. Jerofejev. Venäjä on vaihtanut myöskin uuden ketjun jäälle. Siellä on nyt jälleen tämä Barkovin niin sanottu ykkösketju jäällä. Fokin. Ja saa kuin saakin pidettyä kiekon viivalla. Myllys pistää pelin nopeasti käyntiin. Siellä on nyt sitten jälleen Suomen maalin takana. Teppo Numminen nyt tulee Ojanen apuun. Marasaville kiekko Barkov keskelle. Hänelle tulee syöttö. Ja nyt oli Nummiselta erinomainen blokkaus. Siinä hän ajoi Barkovin päälle. Fokin. Antti Aalto parvaamassa onnistuukin siinä. Ja niinpä sieltä pääsee sitten Kai Nurminen. Nurmisen kainalossa on kyllä Prokofievin maila. Ja saman tien siellä Prokofievilta kypäräkin napataan päästä pois. Marjaosov keskialueella saa kimppuunsa Lindin. Ja suuria vaikeuksia on Venäjällä tässä Suomen kovassa karvauksessa nyt. Ja yleisö täällä areenalla tietysti vaatii Suomalta lisää voimakasta pressiä. Kuitenkaan unohtamatta sitä, että Venäjällä on taitavia hyviä pelaajia. Paljon, jotka sitten iskevät tarvittaessa niin kuin on nähty komeilla maaleilla. Ottelun ensimmäisen erän viimeinen minuutti käynnissä. 19.09 pelattu. Ja siinä Olli Jokinen ilman muuta. Tässäkin turnauksessa on yksi Suomen joukkueen iloisimpia yllätyksiä. 18-vuotias IFK-pelaaja, joka yllättäen nousi ensinnäkin joukkueeseen ja on kyllä täyttänyt paikkansa mahtavasti. Ollillahan ennen tätä ottelua on tehty ja maaleja 3-1 maalisyöttö, eli 4 pistettä. Siellä ollaan jaetulla kolmannella tilalla joukkueen sisäisessä pistepörssissä, jota johtaa tämä heppu eli Mika Nieminen. Jashin Nieminen aloittamassa, Jantunen heti päälle. Jutila katkaisee, pelaa kiekon Jantuselle. Nyt pitää vain niitä iskuja kestää, eli ottaa taklauksia vastaan ja tällä tavalla pakottaa sitten Venäjä kenties tekemään niitä rikkeitä. Jashin keskialueella hyvin hän löytää Bielovin. Strömberg katselee siltä, kun Jashin tulee hänen kimppuunsa. Rännissä on Nieminen vapaana, Niemisen avaus keskelle, taas jää vähän taakse, Jutila jatkaa sen nopeasti jälleen eteenpäin. Alle puoli minuuttia on aikaa jäljellä ja vielä siellä saadaan sitten ruuhkaakin aikaan, Strömberg. Ja hyvin Suomi pitää nyt, siellä on jälleen Suomella erikoisvit ja siellä on Niemisen kanssa nyt pelaamassa muun muassa Saku, Koivu ja sitten toisena pelaajana Jantunen. Eli Varvio on otettu tästä, tai oli otettu tästä ketjusta nyt pois. Vielä kerran vaihdetaan. 2-2. Ja pelataan siis tärkeästä paikasta jatkosarjaan ja ennen kaikkea tärkeistä pisteistä. Molemmat joukkueethan sinne ovat jo selvinneet, mutta sitten lähtöpisteet ovat ne, mitä tässä nyt sitten kyttäillään. Nikola Ishin pääsee vielä pelaamaan taaksepäin, vielä tulee laukauskin kohti Suomen maalia. Ja pomppaa kyllä tosi inhottavasti jälleen sinne, pääsee vielä Sarmaatti laukomaankin. Viimeisellä sekunnilla vielä Venäjä saa paikan, 20 minuuttia pelattu. 1.45. Keskialueella pientä möhläilyä. Ja Tjupin pääsee karkuun, Sarmaatin ja Bautin syöttiä. 11.32, Antti Aalto. Lähtee ykkösviisikolla, normaalilla ykkösviisikolla Jantunen, Nieminen, Varvio, Lumme, Numminen puolustuksessa. Ja Venäjältä Bragafjev, Barkov, Marosov. Ja pakki parina siellä aloittaa Fokin, Fedotov kaksikko. Fedotov. Siinä jälleen Jantunen Fedotovin kimppuun rohkeasti. Fedotovia tässä nyt on koulutettu jonkun verran. Hän on joutunut harhasyöttöä siellä jakelemaan pienessä paineessa. Jantunen, häntä sitoo Fokin, Varvio. Lumme, rauhallisesti kiekko jälleen sinne kulmaukseen. Prokofiev ottaa Niemistä. Ja Barkov yrittää saada Niemistä kuriin, ei onnistu. Siinä nyt on Fedotovin vuoro. Niemistä on äärimmäisen vaikea kyllä saada kuriin, kun hän isokokoisena pelaajana käyttää kroppaansakin hyvin. Jantunen, ja nyt Fokin joutuu rajusti häntä sitomaan. Kyllä Venäjä siitä selviää siitä paineesta. Prokofiev keskialueella, siellä odottaa jälleen Barkov. Ja nyt on taas tulossa 2-1 tilanne. Se ei tule sen takia, että Barkov joutuu siinä kääntymään. Marasov oli taas menossa. Marasovin laukaus ja pahasti pomppaa sinne maalin eteen. Lumme aivan oikein ohjaa nyt kiekon kulmaan. Numminen painaa siellä Prokofievin perään. Jelov saa kimppuunsa Niemisen. Ja taas aika pitkään joutuu nyt Suomelta muutamat pelaajat tästä ensimmäisestä vaihdosta pelaamaan. Niinpä Jashin pääsee tulemaan sieltä ja kiertää. Ja maalin eteen kiekko pomppaa siinä Lumpeen mailasta yli. Bauttiin tulee vastaan. Nyt siellä ovat Jantunen ja Nieminen pelanneet jo tosi pitkää vaihtoa Lumpeen kanssa. On pelattu jo pitkästi toista minuuttia ja vaikeaa on. Jälleen Venäjä tulee sinne maalin taakse. Sieltä nyt ei mitään hätää ole. Sitten on tulossa rangaistus. Ja tulee myöskin maali. Näin siinä käy. Siinä Aleksei Jashin tulee maalin eteen. Ja kyllä tilanne on se, että aivan täysin menee Suomen tämän pitkän vaihdon piikkiin.
21-27 ja armoton pyöritys. Ja Venäjä siirtyy 3-2 johtoon. Näette kuinka siellä todella pitkään joutuu tämä nelikko. Ja oikeastaan siellä on kaikki. Koko viisikko pelaa tätä vaihtoa ja siellä on sitten Jassin maalin edessä. Nieminen ei saa miestä kuriin ja Lumme ei pysty pitämään häntä ja niinpä Aljek Bielov syöttäjäksi tähän maaliin. Ja taas Venäjä johtoon jo. Kolmannen kerran peräkkäin ottelussa Venäjä siirtyy johtoon ja Suomen vuoro yrittää sitten vastaiskua. Se hyytyy siihen. Suomi on puolustajia vaihtanut ja myöskin Venäjä on vaihtanut ketjua. Siellä on nyt kokonaisuudessaan tämä Nikolyysin, Tjupin, Sarmaattin kolmikko. Koivun ketju on Suomelta jäällä. Pystyyn Varikselle. Varis ei kuitenkaan kiekkoa saa kiinni ja siitä tulee pitkä. Ja saman tien Koivun ketju Suomelta vaihtoon. Aleksei Jassin siis heti ensimmäisessä pelissään täällä tekee maalin. Kyllä siinä pelataan niin taitavasti jälleen, että siinä nyt kieltämättä hieman pehmeästi Jyrki Lumme pelaa maalin edessä Jassin. Ja siinä painoi jo 1:20 vaihto alla ja niinpä Jassin pääsee helposti siirtämään kiekon maaliin.